seuran kansio. Viisi tapaa, millä ei saa tilaajia. Yksi on poistaa kanavan. Toinen on kierroilemalla, kolmas on säteilemällä rumaa. Neljäs käyttäytyy huonosti. Viitonen on satuttaa toisia. Kertokaa kommenteissa, oletteko tekään käyttäytyneet ensi viikon, niin voin tilata kanavasi joka päivä yllätyksenä perjantaina. Saatte videolla vastauksen tämän viikon kyselyvideoon. Oletteko te herrasmies vai rosvo? Rosvo siis. Kiltti vai tuhma olet tällä viikolla?